Kaikki, mitä kuuluu? Tänään mä pelaan vähän Clash Royalea. Elikkä moi vaan kaikille, täällä on taas Veetu ja tänään pelataan Shadow Fight 2. Älkää ihmettelkö, jos kuulette muita ääniä taustalla, koska mun kaverini just kuvasi videota. Mennäpä sitten battleen. Laitetaan sekka tästä tämä kortti tuonne. Pikkasen kova. Joo, tosi kovalla. Battle Ram. No niin, mitä sitten puolustat? Siitä lähti Battle Ram. Okei, Ja okei, käytetään zap. Joo, noin. Selvä. korrekt. Sitten ootappa. Laitetaan tonne balluun. Toi teki edes paljon. Toi oli aika. Näin. Kuten näette, että menee nyt aika surkeasti. No, tästä tulee voittaa. Eikä voittaa. Että kokeillaan ainakin voittaa tää peli tästä näin. Kohta laitetaan Lähtee. tuo tuonne. Korrekt. Nyt laitetaan tuo tuonne. Ei! Vitsi, mitä tää äijä tekee? Ihan hurlu äijä. Mitä ihmettä? Nyt on kyllä. Jes, ja eka torni alas. Oi. Toi on tuolla vielä. Laitetaan toinen battle ram. Niskalenki. Ei toi ole toi niskalenki. Nyt on väärin. Selvä. Tuo. Oi. Siis tälle kanavalle on tullut tosi paljon kappaleita. Okei. Ja jos olette katsoneet minun kanavani, perfect. Suoraan heille. Puolta toi. Tän. Tää tulee olla... Siis tää on mun 3. video, minkä mä kuvaan tälleen. Tää on musta mun eka video. Vasta nyt aloitin tän tekemisen. Tää tulee olemaan mulle voitto. Niin ja sitten tää tulee Mobilzenilla kuvattua, että tänään tulee myös mun kaverin kanssa Minecraftia. Aleksin. Niin, eli joka tässä Joka tuli juuri tuossa minun vieressään niin. kuvaa. Niin, kuvavideota. Hän tulee tänään meille ja me pelataan vähän Minecraftia. Elikkä Se on tosi se on par... ensimmäinen video, minkä mä kuvaan silleen, että mä rupeen niinku editoimaan. Selvä. Uiks. Joo, Aleksi. Jos haluat kuvata niinku jotain, eli vaikka PlayStation-peliä jostain, Niin. eli vaikka jos joku toinen kuvaa sitä ja sä pelaat, niin mä voin kertoa sulle yhden editointivälineen puhelimelle. Okei. Yes! Oi, tuo tuli. Editointi on yksi tärkeimmistä videoista, mutta Mobilzenilla ei voi editoida. Okei. Tai Mobilzenissa ei voi editoida, joka on hyvin harmi. Olisi kiva päästä ekaa kertaa editoimaan. No Jos editointi ei toimi minulta aivan täysin, koska... Hei, ootko nyt hiljaa? Joo. No mä taidan kohta lopetella tän videon. Mä vielä pelaan yhden matsi. Mä saan tuon arku auki. Niin, jos mä nyt voittaisin tän. Tässä matsissa tulee otetaan turpaa aika kovasti. Toi on oikeesti paha ei. Veti jalalla. Onko se myös palleilleen? En mä tiedä. Joo, eli mäkin lopetan kohta mun videoni. Nää. Se on Mikä tää chappi? Eiku ei tarvitse. No ei tohon kyllä tarvi. No niin. Mitä just tapahtuu?
Laitetaan balluuni tonne noin. No joku varmaan tulee katsomaan. No, mikä hätäkanavan nimi ees oo? No sinun nimesi. Ai niin juu! Ja käykää sit katsomassa myös Aleksin kanava. Sen kanava löytyy nimeltä Aleksi Laitinen. Nyt me päästään kyllä. No, come on. Päästämme nyt. Ei, taas peliin. Taas tää laittaa tän saman homman. Tää ehkä saattaa olla tasapeli. Tältä päivää. Tai sitten jos tää tasapeli, niin sit tulee vielä 2 tommosta video. Hävitän. Tää on 1. Ai video tänään. Niin. Suosittelen videoiden tekeminen on sikaa. Jees, tää tulee ole mun. Katso kuinka lähellä toi oli toi mun voitto. Oi, minä olen paras. Nyt toi kyllä tulee ottaa niin turpaan. Tai sitten minä. Joo, tosiaan. Kumman puolesta. Sori niille, jos ei, ketkä ei tykkää mun tykkää tappeluvideoista, tappelupeleistä, niin en suosittele sitten katsoa mun kanavaa. Tai no, välillä suosittelen, mutta en suosittele tällä hetkellä. Tai no, Clash Royale löytyy, niin sitä voi käydä. Tää taitaakin, rauhassa katsomassa. tää taitaakin olla sitten mulle voitto. 0. Muista, älä lopeta heti tupaamista, koska kuitenkin tupaaminen. Ja siitä tuli sitten mun voitto, että pelataan vielä 1 matsi. Yes, golden chest. Nyt taitte huomata, että kävi vähän kehnosti. Ja vielä. En mitenkään lopeta ihan. Aleksi. Nyttekö? Joo. Niin silleen, että toi ei tallennu. No. Mä tajan ehkä. Oota. Äkkiä nyt. Lopeta se vaan. Kyllä se Ville varmaan pysyy. Yes. Meneekö tää Zepillä alas? Menee. No, ja mä tain ite nyt lopettaa videon, niin moro. Ei tosta.